huomenta kaikille munkin puolesta, ja musta oli kans ilahduttavaa, että on kovin monialaisesti ihmisiä paikalla tänään. Hirveän usein puhutaan lastensuojelun kehittämisestä, vaikka puhuttaisiin monitoimijaisuudesta, niin että paikalla on vain lastensuojelun edustajia. Mä olen siis Voikupissa kokemusasiantuntijana ollut kohta 3 vuotta töissä, ja on ollut erilaisissa kehittämisjutuissa 8 vuotta. Arviointi on yksi sellainen, missä mä olen tosi paljon mukana, koska mä näen sen tärkeänä. Mutta nyt mä ajattelin, että mä oonkin tänään puhumassa lähinnä äitinä, että mä voisin kovastikin puhua tuosta mallinnuksesta, mutta kun mä tiesin, että Päivi ja Pia tulee sitä esittelemään, niin mä en ole teille kauheasti ladannut semmoisia tietodioja. Mä oon siis äiti lapselle, jonka lastensuojeluasiakkuus loppuu ensi kuussa, täyttää jo 21. Ja mä mietin tätä puheenvuoroa. Yleensä mä puhun paljon yleisemmällä tasolla, mutta nyt on jotenkin niin kuin tähän aiheeseen liittyen aika herkullista puhua siitä meidän kokemuksesta ja meidän kokemuksesta erilaisista arvioinneista. Mä en tehnyt teille semmoisia tietodioja ollenkaan, kun mun mielestä tämä kertoo aika paljon kaiken siitä, miltä lastensuojelu monesti tuntuu. Meidän tilanne oli 10 vuotta sitten sellainen, että me oltiin, lapsi oli koulussa, eli meillä oli se. Ja sitten oli perheneuvolassa asiakkuus ollut jo 1 vuoden verran. Siellä oli tehty kartoituksia, joissa kartoitettiin asioita, jotka ei ollut meille ongelmia. Ja sitten oli aikuispsykiatria myös mukana, koska mulla oli sinne asiakkuus. Mutta 10 vuotta sitten asiat alkoi mennä niin paljon vaikeammiksi, että me ei enää pärjätty näillä. Ja sitten tuli mukaan lastenpsykiatriaa, lastensuojelua siinä mielessä, että alkuun se oli lähinnä sitä, että me odotettiin sieltä mahdollisesti tukiperhettä tai tukihenkilöä lapselle. Arviointi oli silloin yksi keskustelutyöntekijän kanssa. Nyt mä en huomannut katsoa, että onko täällä paikalla mahdollisesti meidän keississä oleita ihmisiä, mutta jos on, niin mä pahoittelen, jos tämä kuulostaa siltä, että ei ole ihan mennyt putkeen. Mun ei ole tarkoitus moittia jotenkin kaikkia niitä, jotka on meidän keississä ollut. Mä uskon, että useimmat on itse asiassa tehneet parhaansa. Ja kyllä meillä on se kokemus, että useimmat on halunneet auttaa. Mutta tuo arviointiin tiivistyy aika paljon se, että miksi ei varsinaisesti ollut se apu sellaista, josta me oltaisiin hyödytty. Kun näistäkään ei ollut apua, niin sitten tuli myös Mattilan perhetukikoti meille mukaan meidän siihen koko ajan laajenevaan joukkoon moniammatillisia ihmisiä, jotka yrittivät meitä auttaa tai työkseen ainakin olivat niin tekevinään. Meidän ehkä niin kuin isoin palaveri on ollut semmoinen, jossa olen istunut lapsen kanssa ja siellä oli 13 ammattilaista. Et meillä oli kyllä sellaisia niin kuin yhteisiä palavereja, mun muistin mukaan ihan hirvittävä määrä, tai sitten se vaan tuntui siltä, koska ne oli niin kamalia, mutta ei ollut mitään sellaista niin kuin yhteistä suunnitelmaa, että ne kaikki tahot teki vähän omaa hommaansa. Koulu yritti selvitä lapsen kanssa ja lapsi yritti selvitä koulussa. Mattilassa lähinnä säilytettiin lasta. Lastenpsykiatrialla lähinnä odoteltiin. Lastensuojelun suuntaankin lähinnä odoteltiin. Perheneuvolassa vissiin oli tarkoituksena tukea sitä lapsen selviytymistä, mutta lähinnä siellä puhuttiin sellaisista pienistä asioista, koska lapsi ei halunnut puhua isoista. Eli meihin käytettiin hyvinkin paljon kaiken näköisiä resursseja. Meillä oli paljon eri tahoja, jotka työskenteli meidän kanssa, mutta ei meillekään ollut selvää se, että mitä tavoiteltiin. Jossain kohti tavoitteena oli lähinnä se, että lapsi pysyy hengissä, mutta se, että mitä sen jälkeen tai miten sitä voitaisiin tukea, niin oli aika hukassa. Se ei siis ollut varsinaisesti se työskentely sellaista, josta meille olisi ollut apua. Missään vaiheessa ei ollut sellaista työskentelyä, jossa olisi jotenkin kartoitettu meidän perheen tilannetta tai sitä, että miten asiat vaikuttaa toisiinsa tai mikä on oikeasti ongelma tai miten se lapsi kokee sen tilanteen. Et lähinnä se oli sellaista tulipalojen sammuttelua välillä aika kirjaimellisesti.
Seurauksena oli se, että sit kun ei mitään muuta enää keksitty, niin lapsi sijoitettiin. Ja sitten kaikki arviointi loppukin aika pitkäksi aikaa. Jos tämä tapahtui 10 vuotta sitten, niin sitten 5 vuotta sitten meillä varsinaisesti tehtiin ensimmäinen niin kuin arviointi. Meidän mielestä isoja päätöksiä oli tehty siinä matkallakin joka vuosi. Toki meillä oli, no jo ihan ei tehty asiakassuunnitelmia, mutta oli ainakin ne asiakassuunnitelmapalaverit kerran tai kaksi vuodessa. Ja kyllähän niissä arvioitiin, kun kuuluu arvioida, mutta arvioinnin tulos oli se, että jatketaan näin, koska se on lapsen edun mukaista. Ei meille ihan selvinnyt, että minkä takia tai mihin se arvio perustui. Siinä matkalla oli toki erilaisia tukimuotoja ollut välillä enemmän ja välillä vähemmän, mutta ei se tilanne siitä varsinaisesti mihinkään muuttunut. Mut 5 vuotta sitten meille tehtiin sit vanhemmuuden arvioinnin nimellä työskentely, joka kesti älyttömän kauan, semmoisen 10 kuukautta. Meidän näkökulmasta oli kyse sen selvittämisestä, että voiko lapsi palata kotiin aloittaessaan lukion. Ihan varma en ole, mikä oli arvioinnin tekijöiden tarkoitus tai mitä ne oli arvioimassa. Oli se siinä mielessä suunnitelmallista, että meillä siis kävi 2 ihmistä kerran pari viikossa keskustelemassa meidän kanssa. Ja kyllä keskusteltiin paljon ja kaikesta. Että ainakaan ei jäänyt puuttumaan se sellainen niin kuin aika. Sitä käytettiin runsaasti. Lopputulos oli se, että lapsi palasi kotiin, ja sitten siinä kohti, kun lapsi palasi kotiin, niin sit meillä meni aika pitkään, että me toivuttiin siitä arvioinnista. Mutta lapsi palasi kotiin. Sitä niin laajasti tehtyä vanhemmuuden arviointia perusteltiin siinä kohtaa sillä, että teitä ei tunne kukaan, ja jotta voidaan tehdä niin iso päätös, kuten se, että palaako lapsi kotiin, niin jonkun täytyy teihin tutustua. Meidän mielestä ne kaikki päätökset siihen astikin oli ollut ihan yhtä isoja. Se, että lapsi sijoitettiin ja se, että sijoitusta jatkettiin, oli joka vuosi ihan yhtä iso päätös kuin se, että lapsi tuli kotiin. Tunsko meitä kukaan sen arvioinnin jälkeenkään, niin en tiedä, mutta ainakin oli käytetty aikaa siihen paljon. Tämä on yksi aika iso syy siihen, minkä takia olen ollut varsinkin arviointiin liittyvissä kehittämisjutuissa paljonkin mukana. Ja tuohon mallinnusryhmäänkin itseni onnistuin sijoittamaan. Arviointi on yksi kamalampia asioita, varsinkin lastensuojelussa. Tai se on sellainen, mistä ihmisillä on kokemuksia siitä, että se on monesti se, joka tulee ensimmäisenä puheeksi, kun ihmisiltä kysyy, että miten olette kokeneet lastensuojelun palvelut. Olen ollut kokemusasiantuntijana 8 vuotta ja ollut vertaistoiminnassa aika lailla yhtä pitkään, joten mun niin kun, se, mitä mä puhun, niin ei perustu pelkästään tähän meidän kokemukseen, vaan siihen, mitä on kuullut muilta vanhemmilta ja perheiltä. Kun arvioinnista kysyy, niin yleensä luetellaan, että se on tai että se tuntuu siltä, että se on lähinnä purkkimista, kuulustelua, epäiltynä olemista ja itsensä epäilyä, hahmotonta, muodon vuoksi tehtävää, kidutusta, ja että on aika epämääräistä, että mitä, miksi ja ketä varten tehdään ja voiko siitä selvitä. Ei kuulosta kauhean hyvältä. Sitten toisaalta, jos arviointia ei tehtäisi, niin sitten ne olisivat aika sattumanvaraisia ne palvelut, eikä sekään ehkä toimisi. Mutta on ihmisille sit myös niinku hyviä kokemuksia arvioinnista, ja ainakin on paljon tietoa siitä, tutkimustietoa siitä, että mitä hyvä arviointi voisi olla. Vähemmän mä kuulen ihmisten kokemuksia onnistuneesta arvioinnista, koska ei ne ihmiset tarvitse meidän tukea, joten ne ei tule jakamaan tarinoitaan niin helposti. Kyllä mä uskon, että myös hyvää ja onnistunutta arviointia tehdään, mutta ne ihmiset saa sit apua ja jatkavat elämäänsä, eivätkä päädy kehittämään lastensuojelua. Mä tykkäsin hirveästi tuosta arviointiryhmän työskentelystä tai sen mallinnusryhmän työskentelystä viime syksynä sen takia, että se ei ole itsessään toimi sellaisella tavalla, jolla hyvä arviointikin toimisi. Eli siellä kuultiin, me ei oltu todellakaan yksimielisiä asioista,
mutta me siitä huolimatta pystyttiin niitä keskustelemaan ja kaikkia tietoa käsiteltiin samanarvoisena. Mä eilen luin tota mallinnusraporttia uudelleen, niin mun mielestä sieltä edelleen löytyy ne oleelliset seikat siitä, mitä se arviointi sit parhaimmillaan voisi olla. Jotenkin ne, mitkä sieltä nousee mulle eniten, on se, että jos arviointi tehdään tuon mallinnusraportin periaatteiden mukaan, niin se parhaimmillaan lisää sitä sellaista oman elämän ymmärrystä sekä sille lapselle että vanhemmille, joka itsessään paitsi auttaa, niin auttaa myös näkemään, että millaista tukea tarvitsee. Sitten jo se semmoinen niin kuin kokonaisnäkemyksen muodostaminen, jolloin sekä asiakkaille että ammattilaisille tulee jaettu kuva, niin on aika oleellista. Ja jotenkin se, että ammattilaisille keskenään, silloin kun on monia palveluita, niin olisi aika tärkeää, että niillä olisi keskenään samanlainen kuva siitä, että millainen, ei pelkästään, että millainen lapsi ja perhe on, vaan miten lapsi ja perhe kokee itse sen, että millaisia ne on. Silloin, jos arvioinnissa voi olla mukana aktiivisena toimijana niin lapsi kuin vanhemmatkin, niin se myös johtaa helposti siihen, että sit jos todetaan, että on tarpeita niille palveluille tai tuelle tai suojelemiselle, niin siihen on paljon helpompi myös sitoutua mukaan. Tähän toimii ihan loistavasti se, mikä oli tuossa äsken päivillä, se ympyrä siitä, missä oli kuvattu sitä, että miten semmoinen monitoimijainen niin kuin luottamuksellinen työ lähtee muodostumaan. Ihan sama koskee myös niiden asiakkaiden mukaanottamista siihen. Tuosta itse mallista mä tykkään eniten siitä kolmio-ympyrä-hässäkästä ja varsinkin niistä päällimmäisistä kolmioista, joissa on se minäkuva ja toimijuus ja turvallisuuden tunne. Nyt kun sitä on jo melkein vuoden ehtinyt miettiä, niin mä oon edelleen sitä mieltä, että niiden kautta tiivistyy aika oleellisesti se, että miten ihminen voi, on sitten kyse lapsesta tai niistä vanhemmista tai niistä ammattilaisista tai palveluista. Ja se, että se on sinne kirjattu, ei niin, että millainen lapsi on tai että onko lapsi turvassa, vaan että miten se lapsi sen kokee. Se on paljon oleellisempaa, että jos ammattilaisten mielestä näyttää siltä, että lapsi on turvassa, mutta lapsi ei koe olevansa turvassa, niin kyllä se silti tarvitsee silloin jotain. Tai jos ammattilaisten mielestä näyttää siltä, että lapsi on älykäs ja pärjäävä ja hymyilevä, mutta lapsi haluaa kuolla, niin ne on kaksi ihan eri asiaa. Toinen, mikä sieltä jotenkin, niin kuin, tai mihin se mun mielestä parhaimmillaan vastaa se koko viitekehys, on se, että ei me voida määritellä lastensuojeluun sellaista, että jotenkin jotain taulukkoa sille, että mikä on riittävän hyvää ja turvallista lapsen elämää, tai mikä on tarpeeksi pahaa sille, että tarpeeksi huonoa, niin että siihen on pakko puuttua. Olisi mun mielestä kauhean näppärää, jos me voitaisiin tehdä semmoinen taulukko, että kaikille lapsille tällaiset kotiintuloajat ja tällaiset ruokailut ja tällaiset tukitoimet ja näin paljon läksyjen tekoa ja näin paljon apua siihen. Ja tämän ikäisen asti lähetetään kouluun ja tämän ikäisenä pitää osata huolehtia siitä itse. Mutta ei se toimi. Se toimii aika harvalle lapselle sellainen. Tuon mallin kautta sitä päästään miettimään siitä näkökulmasta, että mikä toimii just sille lapselle. Mä tykkään myös niistä palloista siellä keskellä, jossa näkyy se, että mistä se tieto muodostuu. Se, että onko kyse lapsen tiedosta, vanhemman tiedosta vai ammattilaisen tiedosta, niin voi olla tosi eri, vaikka tarkastelisi samaa tilannetta. Ja myös se, että jos arvioitavana ei nähdäkään lasta tai perhettä tai vanhemmuutta, vaan sen lapsen tilanne ja se, että tarviiko lapsi apua ja tukea, niin se on ihan eri asia. On eri asia olla itse arvioinnin kohteena, kun olla itse arvioimassa sitä, että mitä mä tarvitsen. Me puhuttiin siellä mallinnusryhmässä paljon nimenomaan siitä, että miten voidaan selvittää juuri se, että miten tietyn lapsen tai perheen kohdalla päästään tarjoamaan sellaisia palveluita, joita se perhe tarvitsee ja jotka sitä lasta auttaa. Ja se oli se lähtökohta tuolle mallinnukselle, mutta sitten me kyllä huomattiin se, että se
ihan sama viitekehys toimii sen arviointiin, että miten ne palvelut toimii. Sen tietyn lapsen kohdalla vahvistaako ne vai heikentääkö ne toimijuutta ja minäkuvaa ja turvallisuuden tunnetta. Mutta myös niin, että onko palvelut ylipäätään sellaisia, että ne tukee vai heikentää niitä. Se ihan sama malli toimii sekä siihen alkuun, kun mietitään, että riittääkö neuvola ja koulu vai pitääkö ottaa mukaan muita palveluita. Ja siihen, että toimiiko tämä palvelu tälle perheelle vai pitääkö miettiä jotain vielä lisää tai erilaisia palveluita. Voidaanko joku palvelu lopettaa? Onko tarvetta toisenlaiselle tuelle? Ja myös se, että voidaanko jossain vaiheessa siirtyä sitten taas kokonaan pelkästään niiden kevyempien palveluiden piiriin. Musta toi toimisi myös aika loistavasti oman työn arviointiin. Ihan sama tekeekö työkseen monitoimiaista lasten ja perheiden tukemista vai jotain muuta. Mutta aika monessa työssä voi arvioida sitä kautta, että miten se vaikuttaa noihin kolmeen. Eikä ne pelkästään kuvaa kyllä lasten hyvinvointia, vaikka ne hienosti on tuossa lasten hyvinvointimallina. Ne kolme asiaa, kyllä ne toimii aikuisille ihan hyvin. Ihan yhtä lailla se, että millainen minäkuva on, tunteeko olevansa turvassa ja tunteeko voivansa olla aktiivinen toimija elämässään, niin yhtä lailla ne kuvaa aikuisiakin. Ja sitten siinä on jotenkin vielä sellainenkin puoli, että mun mielestä on hyvä, että tässä se lapsi on kovasti nostettu siihen keskiöön ja lapsi on se, jonka takia lastensuojelupalveluita esimerkiksi on, mutta jos niitä samoja kolmea pystytään niillä vanhemmilla vahvistamaan, jos vanhempien turvallisuuden tunnetta saadaan vahvistettua, niin ne pystyy olemaan turvallisempia sille lapselle. Että se ei jotenkin, ne ei ole toisiaan poissulkevia, vaan kyllä se, että miten ne vanhemmat itse kokee oman elämänsä, niin vaikuttaa siihen, miten ne voi toimia vanhempina. Ja sama koskee työntekijöitä. Et jos työntekijä, jolla itsellä ne omassa roolissaan ne kolme ei ole kovin vahvoilla, ei koe voivansa olla aktiivinen toimija tai ei koe olevansa turvassa tai ei koe positiivista minäkuvaa omaavansa, niin se vaikuttaa siihen, että missä määrin niitä voi olla lapselle vahvistamassa. Se ei toki kuulu tähän arviointiin sinänsä, se kuuluu sinne teidän työpaikoille ja toivottavasti työnohjaukseen, mutta se on sellainen asia, joka vaikuttaa suoraan siihen, että miten se tuki tavoittaa sen lapsen ja perheen. Mä kerroin äsken, että mikä meidän tilanne oli 10 vuotta sitten ja sitten mitä tapahtui 5 vuotta sitten, jolloin lapsi siis loppujen lopuksi palasi kotiin. Sitten jos tullaan taas puolet lähemmäs, niin 2,5 vuotta sitten vihdoin, no joo, se on tietysti kauhean suhteellista, mikä on pitkä aika, mutta kaikkien niiden palveluiden jälkeen, joiden piirissä oltiin oltu, niin yksi työntekijä tuli kysyneeksi. Tuli nähneeksi mun lapseni eri näkökulmasta kuin muut siihen asti. Siinä kohti se ei toki ollut enää lapsi, ainakaan omasta mielestään oli jo täysikäinen ja asu omillaan, mutta siinä kohtaa löytyi syy niille ongelmille, joille me oltiin jo haettu 10 vuotta apua. Työntekijä kysyi lapselta, että oletko tullut ajatelleeksi, että sulla voisi olla jotain keskittymiseen liittyviä vaikeuksia. Joka oli se asia, jota me oltiin yritetty 10 vuotta sanoa. Se tapahtui just ennen viimeisiä kirjoituksia. Lapsi sai lääkityksen ja diagnoosin ja selviytyi kirjoituksistaan läpi. Ja sitten meni pari viikkoa, kun se soitti mulle ja sanoi, että äiti, mä en ole ehkä sittenkään vaan tyhmä. Että ehkä ei olekaan kyse siitä, että mä oon huono ja tyhmä. Meihin oli käytetty aika paljon resursseja siihen asti. Mutta sitä, mikä se ongelma oli ollut koko ajan, niin sitä ei oltu missään vaiheessa tavoitettu. Me oltiin se kyllä tiedetty koko ajan. Mutta koska meidän ääntä ei ollut kuultu, ei lapsen, eikä vanhempien, eikä lähipiirin
niin ne apukeinot, mitä meille oltiin annettu, niin ei ollut auttaneet siihen. Ei se ongelma toki poistunut sillä diagnoosilla, eikä niillä lääkkeilläkään, ja edelleen tuen tarve on aika iso. Sen lisäksi tällä hetkellä tarvitaan tukea, jotta lapsi selviää niistä palveluista, joita on saanut tässä välillä. Mutta ei siihen oikeasti tarvittu mitään hirveän massiivista arviointityöskentelyä, sit kun löytyi se työntekijä, joka näki sen lapsen eri kulmasta, että ne syyt sieltä löytyi ja että asiat lähti ratkeamaan. Tällä hetkellä tilanne on se, että lastensuojelu siis loppuu jälkihuoltokin ensi kuussa, muistaakseni. Lapsella on hyviä työntekijöitä ja se saa tukea niihin ongelmiin, jotka kertoo, että sillä on. Meillä on käynyt myös hyvä tuuri siinä mielessä, että lapsella on säilynyt koko tämän ajan hyvät verkostot ja se saa tukea myös niiltä verkostoiltaan. Ollaan mietitty siitä asti, kun se diagnoosi tuli, että keille kaikille meidän olisi syytä käydä se kertomassa. Tai keille kaikille meidän olisi syytä lähettää kirje, että voi kun olisitte nähneet tämän. Ei niinkään siksi, että me voitaisiin sanoa, että hei, me oltiin oikeassa, vaan sen takia, että sitten kun siellä on se seuraava pieni tyttö, että niiden ei tarvitsisi mennä samaa polkua. Jos miettii noita kolmea kolmioa, mitkä tuossa oli, ne turvallisuuden tunne, minäkuva ja toimijuus, niin ihan vaan niitä kysymällä asia olisi lähtenyt toiseen suuntaan meille jo aika alusta, koska aika pitkälti niistä oli kyse. Mutta niitä ei vaan jotenkin nähty, niin silti mä uskon, että ne ihmiset, jotka on ollut meidän keississä tässä matkan varrella, niin ne on tehneet parhaansa. Ne on halunneet auttaa meitä ja siihen on käytetty paitsi rahallisia resursseja, niin myös niin kuin työntekijöiden vaivaa. Ja tiedän, että ihmiset ovat kovastikin pähkäilleet tahoillaan ja työryhmissään sitä, että miten auttaa juuri tätä tyttöä. Sitä olisi ehkä kannattanut kuunnella. Mutta tähän on päästy ja edelleen olemme hengissä ja enää ei tarvitse olla niin huolissaan siitä, onko lapsi hengissä. Tämä on johtanut siihen, että arviointia on tullut mietitty aika monelta kantilta. Ja se on myös se syy, minkä takia tännekin päivään itseni änkäsin. Koska arviointi se, millä voidaan tehdä lastensuojelun palveluista parempia tai niistä muista lasten ja perheiden palveluista parempia, niitä voidaan kehittää vaikka mitä muuten. Me voidaan kehittää sitä perhehoitoa ja sijaishoitoa ja valvontaa ja kaikkea sitä muuta. Mutta jos se arvioinnin palikka ei ole kunnossa siellä, niin ei ne palvelut sit auta niitä lapsia ja perheitä. Kiitos.